Eetu Nikkinen, onnittelut voitosta. Veparit kaatuu tuossa hetki sitten 11-2. Kommentit pelistä? No eiliset onneksi nyt vähän pojat piristyi ja peli nyt oli tietysti pitikin voittaa, mutta ennen kaikkea niin ihan suht ehjä peli silleen, että muutama huolimattomuusvire, mistä veparit tietysti rokottaa niin kuin pitääkin, mutta onneksi nyt saatiin onnistumisia sit monelle. VP tuli aika vauhdilla peliin ja hekin tietysti on tässä kauden aikana, me avattiin kausi heitä vastaan silloin marraskuun lopussa ja se oli muistaakseni 8-0 Varkaudessa. Mutta hekin on tietysti reenannut ja muuta ja näytti olevan vaihtopelaajia koppi täys, että he tuli vauhdilla peliin, päästiin kuitenkin hyvin siihen mukaan. Joo, ihan hyvin nyt oli onneksi pojat valmistautuneet. Emme eilisen jäljiltä niin viittynyt sen enempää ruveta tuolla kopiin senne peliä tai puoliajallakaan paasaamaan. Pieniä vinkkejä, mitä nyt voi jokainen kehittää, niin kävi vieressä sanomassa, mutta pojat sai nyt ihan itse valmistautuja ja näköjään se toimii, että pojat vähän pohtinutkin asioita, niin oltiin ihan hyvin mukaan heti alusta saakka ja Lauriksen maalitili avasi. Se on juuri näin, että jokainen omalla henkilökohtaisella pelaamisella tuossa nyt pystyi sitä tuomaan vähän. Siinä tietysti maalit sitten kasaantui numerolle 17, kommentit siitä. No tuossa lopussakin kymppiksi, tuossa oli jäljellä, niin vaihtopenkillä sanoisit, että käypä tekee nyt 3 maalia tähän loppuun, niin hän kävi tekee 3 maalia. Tietysti siinä veparilla oli selkäranka vähän katkennut jo, mutta kun pääsee, niin pitää mennä. Mutta siellä oli hyviä suorituksia muutenkin. Mainitsit tuossa Laurin. Lauri pelasi vähän ylempänä nyt kuin aiemmin. Aivan hyvin siinä niin kuin toi palloa. Veksti onnistui hienosti kulmurista. Mahtava lyöntimaali. Samaten Joni Lehti parantaa otteita koko ajan. Joo, Joni kyllä vauhti rupeaa piisaamaan ihan riittävästi. Tietysti nyt hyökkäyspäässä tai tänään pelas keskikentällä, niin ehkä se on hänelle vähän parempi paikka, että se ensimmäinen karvauksen suunnanto, niin joku muu hoitaa ja sitten Joni pääsee siihen sitten hyvin vauhtiin mukaan, niin se on ihan hyvä paikka hänelle. Ja Hyvärisen Veeti taisi syöttää ainakin pari, teki myös maalin, että nuori kaveri ja pienestä koosta huolimatta pörrää siellä kädessä hyvin. Joo, kyllä, että ihan hyvin mukana ja tärkeä palaa meidän joukkoon. Vielä kerrataan Niko Tanskanen maalivahtina. Eilen vähän murheellinen peli oli, niin tänään kokosi hyvin itsensä ja torjui hyviä vetoja. Joo, kyllä. Maalivahdithan on tunnetusti aika ihmeellisiä eläimiä. Mutta hyvin Niko kuitenkin tällä kaudella kehittynyt ihan tosi paljon. Ihan eilenkin muutama hyvä torjunta, mutta sitten vähän kun rupesi yläpuolelle porukka sössimään, niin ei siinä ole sitten maalivahdin hirveästi tässä lajissa palaa. Ensi viikonloppu on meille tosi tiukka, HIFK:i täällä ja sitten Narukerä tuolla Porissa ja sitä varten treenataan varmaan ehkäpä puolustusta, mutta ensi viikko mennään ihan normaalisti. Tällä oli kiva, kun oli yleisöä paljon. Joo, tänään oli ihan riittävästi, 10 kuitenkin. Saman verran kuin Luistin seuralla liigapeleissä, mutta hei, kiitos näistä ja jatketaan. Jes, kiitos.